Kuka on Pepe? Pepe on pullaa. Pepe soittaa minisekkeriä. Pepe rakastaa silakoita. Hän rakastaa myös musiikkia. Ja minä olen aasialainen pöllöaasi, maskotti. Eli Pepe on pieni pulleroinen, iloinen otus. Otus, joo. Ja vähän hyvä sana. Pepe myöhästyy videoista. Joo. Höpöläinen. Se auttaa meitä musiikin kanssa. Joo. Opettaa meille rytmejä ja erilaisia asioita. Pepe rakastaa sieniä. Se tykkää niistä, koska ne on sen mielestä. Ja Pepillä. Niin. Ja Pepellä on vain yksi mätä hammas. Joo. Se ei jaksa mistä. Niin. Ja se söi liikaa. Niin. Ja liikaa myykyllisiä sieniä. Pepe. Ja Pepe on tosi hyvä soittamaan miniseikkejä. Eli siis tällainen pikkuinen. Tuo rytmi on makuulyströitä hivestä. Niin. Ja Pepe nyt on tällainen, Pepe, meidän tavallinen apuri. Ja te pääsette tutustumaan sitten siihen vähän paremmin muissa videoissa. Hänen sukunimi on Pullero. Niin. Mutta Pepe, sanotaanko nyt moikka?